On saanut pimeys jälleen kylmään pohjoiseen. Taivas hiljenee ja portit sulkeutuu edessäni. Nainen huoneessaan yksin jatkaa maailman luomista. Odottaa päättymätöntä huomista. On hiljaa eikä halua lopettaa. Ja sitten katsoo ikkunasta maisemaa. Ja haluaisi mennä ulos, mutta vitusti masentua. Ja muistaa kaiken sen, minkä koki kanssaystävien. Kirjaa kirjoittaa muistelmista ja käy haudalla, jonka vanhemmilleen omistaa. Mies 45 ottaa pitkän illan jälkeen taksin. Ei pystynyt itse kotiinsa kävelemään. Eikä pysty kävelemään kotonakaan, katsoo kaljalavoja, jotka vuorina edessään näyttäytyy. Pitkälle matkalleen lähdössä hän omisti joskus bändin sekä sähkökitarran. Ja käveli murheissaan, kun potkut sai hän vain. Oli onnellinen mies ilman murheita, vaan ei osannut tunteitaan sanoittaa. Nyt ojassa makaa, vetää viinaa ilman huomista. Syksy tullut on, eikä muuta näy. Kuin hiljainen katu yksi valo sen valaisee. Ja heidän katseensa kohtaavat viimeinkin vuosien jälkeen. Menevät penkille istumaan, eivätkä sano sanakaan. Lopulta lähtevät. Aamulla heräävät ja toisiaan hengittävät. Anna mennä! Näytä niille Mark Knopfler! Vuosien jälkeen on molemmilla jo täynnä pää. Kaiken kattavan näyttää vanhoin kodin käytävää. Heidän muistavat sen kaiken, miehen ja naisen. Sydämet eivät ole koskaan erkaantuneet. Vielä kerran panevat. Ja sitten vielä juopuvat. Kaikesta rakkaudesta puhun tunteella. Marina on päätöksessään, mutta muistot elävät.
tarina. Mikään ei ole ohi, paitsi tämä biisi. Menkää ja tehkää mitä haluat. Mitä helvettiä. Saatana, kuulitte just lyyrisen neron. Kiittäkää tästä. Jotain muuta kuin saatana, jotain muuta kuin Jumalaa. Kiittäkää tästä itseänne. Se on ohi nyt. Tämä EP on paketissa. EP on vittu paketissa. Tässä on saatana 5 biisiä freestylina. No niin, moro!